Monta vuotta sä huukun nyt oot? 11. Onko tuntuuksi olo isolta? No ei. Tai joo. Kerroksä miksi sulla on aurinkolasit? No Venla, se vai saa, voitte kyllä nauraa. Venla poppi sen pyllyllä mun naamaa päin ja plöts plöts. Sitten yhden kerran vielä katkes keskeltä. Ja nyt me ollaan tilattu uudet, mutta ne ei ole vielä tullut. Sitten oliks oli aurinkolasit, ne toimii varalaseina? Joo. Tää kakku oli äsken tosi hyvää. Se oli sitä daimikakkua. Niin. Sä et ole vielä avannut sun paketteja. Mä en nyt avaa paketit. Sä et. Mikä paita? Ihana paita. Tulee kahdella kertaa. Siinä on niitä kukkuvaatteita, mistä sä tykkäät hirveesti. On toi on ihana. Ihan tämmönen hauska. Vennalla on samanlainen. Onko? Ihanaa. Vennalla on myös tuollainen. Se olisi ihana. Joulut housut. Tää on ihanan näköiset. Ei voi olla totta. Huomenta, Venla. Nyt mä luen tän paketin. Onnea, Huuko. Paljon onnea, Huuko. Huukolla on syntymäpäivä. Venla, Huuko on syntynyt. Huuko on 11. Huuko vaan. Pelikuulokkeet. Kiitos, äiti. Jäisi. Äiskä. Ole hyvä. Kiitos. Hyvä. Tää ei pitänyt käydä. Minkä sä sait? Tietokoneen. Joo. Otan sä iloinen. Hyvä, Venla, mitä hän? Tosi hieno. Isi kytkee sen sulle tänään sitten käyttökuntoon. Oi, kuulutta voi rakoi. Minäkin rakastan sua, ihan. Minä käskän sua. Minäkin rakastan sinua. Minä käskän sua. Ihana. Iskä nosturi. Iskä nosturi on siellä pihassa. Mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? Onko tänään Huukon synttärit? Huukon synttärit. Huukon synttärit, joo. Käskän sua. Minäkin rakastan sua. Mennä kaska sua. Moi, kastui. Iskä nosturi on siellä pihalla. Nostui. Tänään Huuko täyttää 11 vuotta. Vau. Ja huomenna on sinun synttärit. Mennän just toi. Sinun synttärit on huomenna. Eikö kiva? Vau. Venla, mitä löysit? Nee. Onko siinä vadelmaa? Joo. Venla, onko sulla tänään syntymäpäivä? Monta, monta vuotta sä täytit? Täytitkö sä kaksi? Kaksi. Kaksi.
Niin. Kädessä. Saat kävellä itse. Onko siellä sorssi? Sorssit meni uimaan. Mennäänkö katsoa sorssia? Mennään. Siellä sorsat ui. Tuossa. Poljukokka. Pojakka. Ollaanko ihan hiljaa, niin sorsat ei pelkää. Siellä on sorsia. Kato, ne tulee katsomaan sinua. Hei sorsi! Hei sorsat! Jopa sorsi! Tuu sorsi! Sielläkin on sorsia. Tuu sorsi! Mikai sorsi! Ei niitä tarvii pelkää. Onko se vesi kylmää? Joo, teet sä rakastaa? Ei rakasta, rakastaa, ei rakasta. Aiku hienosti. Kato! No mikä oli lopputulos? Loppukukka. Loppukukka. Tuliko rakastaa vai ei rakasta? Ei. Ei rakasta. Okei. Okay. Ai siinä on vielä. Nyt on vielä mahdollisuus. Tässä. Niin, levähdystauko penkillä. Loppukukka. Jatketaanko matkaa? Mennäänkö jatkaa matkaa? Kukka! Kukka. Otetaan ne mukaan. Sopiiko? Haluatko sä vielä kukan sieltä? Leo istuu. Noin, sä voit ottaa sen mukaan. Mennään kävelle, tuu. Nyt Vella nukkuu päiväunia, Dennis on pihalla ajamassa nurmikkoa ja Hugo käyttää sen ruutuajan, kun niillä on aina ruutuaikaa päivästä tuntia ja sitten saa käyttää sen. Yleensä silloin ne käyttää, kun Vella nukkuu päiväunia, kun silloin on rauhallista, että voi olla ihan rauhassa, niin Hugo on tietokoneella, Albert on sen kaverin luona. Sitten kun mulla oli vähän tylsää, niin mä ajattelin, että mä tuun vaan juttelemaan teille. Kertoo mun, mulla on alkanut tulla vähän semmoinen tunne tuosta, kun on lukenut taas noita lehtijuttuja tuosta koronasta, että se tulee olemaan pahempi se toinen aalto. Jotenkin jo pelottaa sitten, tai eniten mua ehkä pelottaa se, että mitä se korona sitten, jos sen tartunnan saa, niin mitä sitten siitä seuraa, että vaikka selviäisit itse siitä koronasta, niin mitä kaikkia jälkitauteja se voi aiheuttaa, on ollut niin kuin jotain sydänjuttuja ja kaikkia tommosia, niin pelottaa semmoinen jotenkin taas vähän enemmän sen jo hetkeksi niin kuin pysty tavallaan ei unohtaa, että kyllä mä sitä mietin ja niin kuin seurasin noita kaikkia juttuja ja olin varovainen kaupassa, että käytin aina käsidesiä ja heti pesin kädet ennen kuin, tai kun tultiin heti, kun tultiin kotiin, kun mä olin tyhjentynyt ostokset, niin silti sen jälkeenkin pesin kädet ja tuollaista, että olin tosi varovainen, mutta jotenkin sen kanssa oli vähän niin kuin rauhallisempi olo. Varmaan aika monella oli samanlainen fiilis, koska sitä, se tilannehän oli paljon rauhallisempi nyt kesällä. Nyt voi tulla aika pitkä syksy ja talvi, jos taas suljetaan niin kuin koulut ja tollaista, mutta tavallaan niin kuin mä sanoin silloinkin, kun oli se etäkoulu ja se korona-aika kevät, että introvertille se oli tavallaan aika helppoa aikaa, että sai olla ihan omassa rauhassa, mutta sitten taas se on niin kuin lapsille aika tavallaan
se koulu on kuitenkin niin tärkeä osa lapsuutta. Ja sitten jos se on poissa ja ollaan vaan kotona, niin vaikka monelle se on ihan kivakin tilanne, ettei tarvitse mennä kouluun vaan rauhassa opiskella kotona, niin se voi silti asettaa lapsia johonkin eriarvoisuuteen, niin kuin siitäkin on ollut puhetta, että kun kaikilla ei pysty välttämättä vanhemmat ole siinä niin paljon tukena tai auttamassa tai opettamassa, eikä välttämättä kaikkien vanhemmat osaa edes, tai sitten voi olla muuten vaan niin kuin vaikeuksia oppia, tarvitaan se ammattilainen, joka osaa opettaa, niin se on aika surullista. Ja toivottavasti tilanne ei menisi nyt siihen, että tarvitsisi sulkea noita kouluja ja päiväkoteja, koska silloin se vaikeuttaa myös sitä vanhempien työskentelyä tietenkin, jos ei saa lapsia hoitoon. Mutta vähän jännittää, mitä syksy tuo tullessaan. Että jotenkin tuntuu, että tästä tulee vielä pahempi kuin mitä se keväällä oli. Toivon, että olen väärässä, eikä näin asiat ole, mutta jotenkin on vähän semmoinen tunne, että tässä ei nyt taida käydä ihan hyvin. Venla, meinaatko seistä siinä vai? Ei. Ei voi seistä pöydän päällä ja jakkaran päällä. Ai haluatko yltää tuonne lamppuun vai? Ei sinne yltä. Ei äitikään yltä, vaikka äiti seisoisi pöydällä. Ei yltä. Mut silti mä en aina sun kiipeä siihen. Meillä on nyt hirveä halu kiivetä joka paikkaan. Oho. Vau. Varo, et kaadu nyt sieltä. Kato. Oi, kun sä tanssit. Ei yltä. Sait sä sen? Vähän on vielä matkaa. Tiedätkö sä mitä? Sun pitäisi kyllä vähän vielä kasvaa. Ainakin sulla on positiivinen asenne. Sitten kun sä kasvat, niin sit sä yltät sinne. Ai kun sä tanssit hienosti. Mekolla tanssit jo tosi hienosti. Sä tykkää tanssia. Tanssitko sä hiiren kanssa sitten vai? Noin. Oi ihana. Seisoo tuolilla. Hienosti Venla esiintyy. Tuleeko susta laulaja? Hyvä! Tää on ihanaa tämmöstä. Me ollaan tämmöisellä museoalueella. Täällä on niin kaunista. Täällä on ihanan näköistä. Mennäänkö tuonne alas katsomaan? Mennäänkö katsoa sinne? No mennään. Sä tuut tosi hienosti jo rappuset alas. Kysy. Uskallatko hyppää siitä? Täältäkin löytyy ihanat kiipeilyportaat. Mitä sen? Vau, sinä teit sen! Hienosti! Lähtikö hakea veden? Täytyy laittaa tänne viisille sinne vettä.
todellakaan tehty sämpylät. Yhdessä vaiheessa me leivottiin ihan koko ajan. Mä halusin aina, että on tuoretta leipää. Hienosti tällaisia koittaa laittaa siihen lähemmäksi, niin se yltä paremmin. Joo. Ja voi tehdä tällaisen, voit sekoittaa sille. Tulee tosi hyvä. Yksi ruokalusikallinen sokeria, kaksi telusikallista. Pitää noin hyvää. Maistoit sä sitä? Eikö se ollut hyvää? Sit laitetaan yksi tämmönen lusikka sokeria sinne. Hyvä. Tän takia oli tosi tärkeä pestä kunnolla kädet. Laita koskee siihen. Kato. Se ei oo vaara. Haluat sä kokeilla? Ei. Ei oo. Tosi helppo ja nopea tehdä itse leipää. Tai sämpylää. Sämpylää sitten, kun Appe ja Huuka tulee koulusta, niin ne saa sämpylää välipalaksi. Äitikin on sen verran lyhyt, että pitäisi ehkä olla mullakin jakkara, niin sit mä yrittäisin paremmin. Tämä. Pallo. Onko hieno pallo vai? Se on vähän pallo nyt, kato. Wow. Ja sitä vielä pitää pyörittää ja vielä ja vielä ja vielä. Et se koskee! Mieti ja pallo! Äiti muuta koskaan. Äiti ei tarvii lusikaa, kun äiti tekee kädellä. Haluatko kokeilla? Haluan. Paina vaan. Hyvä, just noin. Otetaan tää, niin se on helpompi. Sä voit kokeilla näin. Paina näin. Paina vaan. Lusikka. Lusikka. Okei, sä voit tehdä lusikka. Äiti hakee liinan. Nyt me jätetään tää tähän näin. Se saa kohoa siinä vähän aikaa. Noin. Nyt me jätetään tää tähän vähän aikaa kohomaan ja me voidaan sillä aikaa vaikka piirtää. Korottaa, pitää odottaa, että se kohoo. Se tulee isoksi. Bella, nyt sillä aikaa kun taikina kohoo, niin sopiiko jos äiti laittaa meille ruoan lämpeen? Ei. Eikö? Äiti olisi vähän jo nälkä. Sulla tulee kohta päiväuniaika. Ei. Sä värität hienosti sen pallon. Jos äiti laittaisi ruoan, kun meillä olisi... Meillä on ruoka valmiina. Meillä on eilinen ruoka valmiina. Sitten meidät ottaisi laittaa kuin mikroon. Sopiiko? Ei. Mitä jos äiti kokeilisi? Voisi piirtää. Se olisikin paljon kivempaa. Okei, äiti voi piirtää. Äiti piirtää tänne. Kukka. Onko hieno kukka? Äiti, olen piirtää kukka. Hieno piirtää kukka. Piirrä vaan. Nyt on taikina kohonnut. Se tuli niin paksuksi, että se tuli ihan yli tästä. Mä en jättää sen vielä vähäksi aikaa, koska Venla menee nyt päiväunille. Tai on menossa päiväunille, mutta mun pitää mennä sitä ennen Appea vastaan Venlan kanssa. Niin mä annan sen kohota sitten vielä lisää. Nyt se on kohonnut. Venla meni nyt päiväunille, niin mä joudun jatkaa yksin. Mutta siitä tuli aika kuohkea. Mä näin tulla, että se kulho oli niin pieni. Tää on niin kiva. Tää tuntuu niin ihanalta. Mun pitää aina muistaa, että ne turpoa vielä. Kun mä laitan ne vähäksi aikaa pellille vielä kohomaan, niin mä en ikinä muista. Mä laitan aina liian lähekkään toisiaan ja sit ne on ihan kiinni tarttuneita. Mä halusin kokeilla tehdä niitä. Mä en muista, mikä sen sämpylän nimi on, mutta se upotetaan siinä ennen paistovaihetta niin hetkeksi soodaveteen. Onko se 30 sekuntia vai mitä siinä on, kehua veteen, missä ruokasoodaa. Sitten niihin tehdään semmoinen ristikkaviilto. Niin voi sen ristikkaviilon tehdä niin kuin muutenkin, mutta niin, niillä on joku nimi niillä sämpylöillä. Mä haluaisin kokeilla tehdä niitä, mutta nyt mä tein ihan vaan tavallisia sämpylöitä. Ja mä en laittanut niitä alunkaan siemeneen tai niitä. Mä teinkin nyt vaan ihan pehnä sämpylöitä. Ne on kyllä niin hyviä perussämpylätkin. Mä oon siemenenkin kanssa, en mä sitä tarkoita, mutta nyt mentiin tällä.
Mun piti vaihtaa lyytiäinen paita, kun me lähdettiin happea vastaan, kun siellä olikin tullut ihana lämmin. Nythän oli viikonlopuksi luvattu, että on viimeiset lämpimät säät. Niin pitää yrittää nyt nauttia. Mä ajattelin, että me tänään voitaisiin grillaa vähän kanaa ja tehdä sen kanssa sitten salaatti, missä olisi halloumia. Tai semmonen halloumisalaatti. Niin. Ui. Kun sitä ei tule talvella niin paljon grillattua. Kyllä me joskus, oliko se viime talvi, kun oli just vähän luminen talvi, niin kuin kerran grillattiin talvellakin makkaraa, kun tuossa pihassa touhuttiin. Denniksellä on tänään vapaa päivä ja se maalaa tuossa pihassa sitä, jatkaa sitä talonmaalausta, kun meillä on enää nyt tämä viikko toi nosturilainassa. Ei kun tämä viikko ja ensi viikko vielä. Eli siis yksi kokonainen viikko on vielä aikaa, mutta tuossa menee niin paljon aikaa. Ja kun ei pysty koko päivää kuitenkaan siinä olemaan, koska sit jos on liian aurinkoista, niin sitten ei saa maalata, jos siihen porottaa suoraan aurinko. Tai sitten jos on vähänkin sateista, niin kosteillehan ei sieltä tietenkään voi. Eikä voi ihan kun aamukasteus tai kosteus tulee, niin ei voi aikaisin aamustakaan aloittaa. Niin mennään vähän niin kuin silleen, että tuurilla, että milloin on hyvä sää ja milloin pystyy. Niin nyt Dennis just siis äsken nosturin tuohon ikkunan alle. Mä en tiedä kuuluuko teille sen ääniä tai sitä hurinaa sinne, mutta se siirtyi siihen nyt maalaamaan, että nyt toi etupuoli ja molemmat päätyseinät on maalattu. Enää on tää pitkä seinä, tää on kaikkein niinku haastavin, koska tossa on tommoista epätasasta maastoa ja puita. Mä voin näyttää. Tässä on siis tämmösiä sireenipensaita ja kaikkia. Siellä se Dennis maalailee siellä ylhäällä. Mutta tässä just kun on vaikea päästä ton nosturin kanssa, nytkin se on aika puskassa, että sen kanssa päästiin tänne näin. Tää onko se kaikkein haastavin puoli. Noin, nyt ne on valmiita. Mä tykkään näistä, kun näistä tulee tosi rapea tää kuori. Se on kova pinnasta, mutta sit se on ihanan pehmeä sieltä sisältä, niin tää on mun ihan lemppari resepti. No. Ihan huippuja. Hyvä. Miten sun jumalaukset? Mä kuvasin sua salaa tossa, kun sä olit tuossa ennen toiselle puolelle tai siellä nosturissa. Mä olen loppu. Ai. Meidän pitää varmaan käydä ostaa sitten lisää. Tää oli vielä 10 salauksia. Okei.